Ja kun ajatellaan sitä, mitä Jumala saa aikaan, kun taivasten valtakunta lähestyy, minä pysähdyin erääseen kohtaan, kun sinä kirjoitat täällä, mitä tapahtui PLOn perustajalle Yasser Arafatille hiukan ennen hänen kuolemaansa. Me ajattelimme aina asioita tällä tavalla, että kun joku tekee jotakin, niin hän on sitten sidottu siihen, koskaan ei muutosta voi tapahtua, kun on kysymys esimerkiksi toisen uskonnon edustajista kuin kristin uskosta. Kerropas tästä mielenkiintoista tarinasta hiukan. Niin tässä on siis yhteistyökumppani Abu Saada, joka oli tarkkampuja Yasser Arafatin joukoissa ja jonka tarkoitus ja suuri päämäärä oli tappaa mahdollisimman monta juutalaista. Ja hän kohtasi sitten elävän Jeesuksen, joka nosti hänet kerran sohvasta ylös ja pani polvilleen lattialle ja puhui hänelle, kun hän luki Raamattua. Ja sen jälkeen ensimmäinen asia, joka hän teki sen jälkeen on, että hän siunasi Israelia. Ja rupesi rukoilemaan juutalaisten puolesta ja ajatteli, että mitä ihmeessä mä teen, kun mä siunaan juutalaisia. Ja eilen vielä mä olisin halunnut tappaa niin monta kuin mahdollista. Ja hän sitten aloitti oman hengellisen työtoimintansa Betlehemissä. Ja sitten 6 kuukautta ennen kuin Arafat kuoli, hän meni tapaamaan vanhaa pomoaan. Arafat oli silloin jo aika sairas, he söivät illallisen ja illallinen loppui ja hän oli jo menossa ulos, kun Pyhä Henki puhui hänelle. Ja hän kääntyi takaisin Arafatille ja sanoi, että tiedättekö te, herra puheenjohtaja, että kerran te seisotte kaikki tietävän Jumalan edessä. Ja mitä te silloin Jumalalle sanotte? Ja Arafat rupesi miettimään tämä ja Abu Saada sanoi, että Jeesus oli täydellinen ja hän on kuollut teidänkin puolesta. Arafat sanoi, eihän hän kuollut. Hänet otettiin alas elävänä ristiltä ja Abu Saada sanoi, ei kyllä hän kuoli ja sovitti maailman synnin ja teidänkin synnit. Ja tämä pieni lause jäi jollain tavalla pyörimään Arafatin, jos ei päässä, niin ainakin sydämessä. Koska 6 kuukautta sen jälkeen Arafat kuoli parisilaisessa sairaalassa, mutta eräs egyptiläinen pappi, joka oli käynyt Arafatin luoda muutama päivä Abu Saadan vierailun jälkeen, kertoi, että Arafat oli pyytänyt ja saanut synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja Abu Saada kysyi tältä egyptiläiseltä pastorilta, että ymmärsikö hän, mitä hän sanoi. Ja hän sanoi, että hän itki ja pyysi synnit anteeksi ja varmaan ymmärsi, mistä oli kysymys. Eli yksikin lause, joka Pyhä Henki antaa oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan, on kuin pieni avain, joka avaa suuren ja raskaan lukon. Valtavaa.